Mä oon Kinnusen Mikko Reisjärveltä, kansanedustaja, isä, ukki ja pappi. Ja oon pitkään toiminut kansanopiston rehtorina ja myöskin opettajan työssä. Ja oon tämmönen reservin kapteeni. Haluan rakentaa koko Suomea, että kaikki pidetään mukana. Että on turvallista toimia kodin, uskonnon ja isänmaan arvojen pohjalta. Ne on hyvä perusta. Itse haluan toimia rehellisesti ja yhteistyötä tehden ja toisia kunnioittain. Lähdin politiikkaan mukaan voidakseni parantaa maailmaa omien arvojeni pohjalta. Suomi on minusta maailman paras maa, mutta minä haluan, että Suomesta tulee maailman lapsiystävällisin maa. Eli täällä olisi hyvä syntyä, kasvaa, käydä koulua, tehdä työtä, opiskella, perustaa perhe, kasvattaa omat lapset, ikääntyä ja kaikki kokevat olevansa merkityksellisiä. Vahvuuksien Suomi muodostuu kohtuullisuudesta, vakaudesta, sydämen sivistyksestä, yritteliäisyydestä ja välittämisestä. No, suurin yllätys tällä ensimmäisellä kaudella oli se, että yksittäinen kansanedustaja voi vaikuttaa, kun tekee yhteistyötä yli puoluerajojen. Palaudun olemalla perheen ja ystävien kanssa, kirjoittamalla ja hoitamalla puutarhaa. Ja toki liikkumalla. Mikko, miksi on tärkeää jatkaa yhteistä tekemistä? Se on paras tie kohti vahvuuksien Suomea.